Elokuvan kehitys voidaan jäljittää jo antiikkiin, mutta vasta 1800-luvulla moderni keksintö eli kamera mahdollisti sen. Elokuva koostuu kohtauksista, jotka koostuvat kuvapätkistä, jotka tuovat tarinan esiin. Tässä jaksossa käsittelemme videokuvausta ja perehdymme sen saloihin. Vinkkiosiossa kerron muutaman hyvän niksin, jolla helpottaa hyvän videon kuvaamista. Videokameroita kutsutaan handycameiksi, tuotantokameroiksi ja olkakameroiksi. Ei mulla ollut tämmöstä pöytäkirjaa, mulla on ihan erilainen paperi. Onko sulla ollut tämmöstä? Tässä iso porukka, joka pitäisi osata neuvotella kiihtymättä. Kaikki on sovittu pitää osata neuvotella etukäteen. kiihtymättä.